on ammattiyhdistysliikkeen mies ollut koko ikäni, 40 vuotta. Nyt pistivät jo syytingille, että se ura on loppu, mutta asiat edelleen kiinnostavat. Minusta tässä on tehtävä, kun puhutaan AY-liikkeestä, on huomattava se, että AY-liike ei suinkaan ole SAK tai STTK tai mitä ne akava. AY-liike on se, mitä tapahtuu siellä työpaikalla. AY-liike on se, mitä luottamusmiehet, työsuun valtuutetut, erilaiset edunvalvojat ja se porukka yhdessä tekee etujensa puolustamiseksi ja asioittensa ajamiseksi. Tämä SAK:n kaappaus, vallan kaappaus liitoilta ja ammattiosastoilta tässä sopimuksessa ei ole suinkaan ainoalaatuinen, mutta se on yksi esimerkki siitä, että se varsinaisen ammattiyhdistysliikkeen kanta ei aina pääse vaikuttamaan maan tai maailmanlaajuisesti. Viime aikoina on huomattu muutaman viime vuoden aikana, miten työnantajan hyökkäys ammattiyhdistysliikkeeltä vastaan on kiihtynyt äärimmäisyyksiin. Koko valtamedia on täynnä AY-liikkeen ja yleensä järjestäytymisen vastaisia kannanottoja. Ollaanpa Antti Rinteen toiminnasta mitä mieltä tahansa, niin hänen suurin syntinsä oli se valtamedian mukaan, että hän on AY-mies. Hänen politiikastaan ja muuten ei puhuttu yhtään mitään, mutta se oli suurin synti, että hän oli AY-mies. Ammattiyhdistysliikkeen vastainen taistelu pitäisi herättää koko AY-liike ja myöskin tämä AY-liiken johto, jonka edustalla me tässä tätä palaveria pidämme. Minä vetoan ammattiyhdistysliikkeen johtoon, liittoihin ja myöskin perustason toimijoihin siitä, että vastaisku tätä työnantajan propagandaa ja valtamediaa vastaan on saatava aikaan. Resursseja siihen on ja täytyy olla. Tämä taistelu käydään myöskin julkisuudessa ja siihen pitää julkisesti reagoida. Se on jokaisen ammattiyhdistysliikkeessä toimivan ja sitä johtavan tahon velvollisuus. Tässä kaikki tällä kertaa.